moi, tää on elokuva tai semmoinen ohjelma joku. Nimeltään Huono-onninen kaveri. Ja sille sattuu kaikkea ja siis pääosassa Emina Mattila ja Julia Pietikäinen. Ja me tehdään semmonen ja sitten sille kaverille tapahtuu kaikkea. Ja se lähtee nyt tästä näin. Noniin. Onks täällä puistossa kivaa? Joo, mutta mulla on vähän hutera olo tänään. Eipä ois uusi asia. Hei, mä tiedän. Lasketaanko mäkeä? Voin mennä katsomaan kun sä lasket. Okei. Tossa ei hyvin käy. Ai, panin päälle. Ai. Miksi tää on tämmönen? Noniin. Mä tuun. Ei kannata seisautua. Se oli kivaa. Ei varmaan yhtään sattunut. Ei sattunut. Joo. Siinä on jotain ihme verkkokoulussa. Kiipe vaan. Mä katon tässä näin. Okei. Noniin. Tää on kivaa. Wow. Varo. Ei mitään, se ei sattunut. Kohta tulee vielä itku sun kanssas. Eikä tuu. Mä hyppään tässä. Haluatko sä hyppäämään? En mä nyt tällä kertaa. Tää on kivaa. Niin. Ja nyt Enpä usko, että on kivaa. tästä vaan. Sata tulee aika pahasti. Ei käydä kuinkaan. Niin, no eipä tietenkään. Mä tiedän. Juoksen tästä. Tuut juoksee. Mä voin tulla kävelemään. No niin, mä juoksen nyt. Voit sä auttaa? En. Kyllähän sua ei satu mikään. Paitsi et hyvät ystävät auttaa toisiaan. Hei, voit sä auttaa? Millä tavalla mä auttaisin? Tai siis kun sua ei näköjään satu mikään. Ei sattunut! Eipä tietenkään. Tää alkaa satamaan. Mä lasken! Ei kun mene täällä! Sä kastuut, jos sä meinaat jotain nyt duunata. Kato nyt! Tää on hauskaa! Auta! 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 Apulapu! En mä oikeesti pysty aina sua auttamaan kaikessa. Tuu nyt tänne. Sä oot huono-onninen. Sä oot idiot. Okei, mä rakastan sua. Sä oot huono-onninen silti. No! Mä tuun. Ei tässä mitään. Onko sun äitiskin noin kömpelö? Eikö se kuoli eilen? Sekin on siis huono-onninen.